the top. Okay. Drop that. Yeah. Feel the funk, y'all. Yeah. Feel the funk, y'all. Yeah. Get laid back in the cut. What's up? Moro! Sä oot myöhäs. Hei! Mitä tulee? En mä tiedä, vielä tulee sitä yhtään mihinkään. Mä oon vaan kuvaan. Ehkä tubeen. Mä ajattelin, että 20 minuuttia on the minute. Joka toinen minuutti leukoi niin paljon kuin tulee. Joka toinen minuutti sitten handstand holdii seinällä. Ja sitten sen jälkeen 20 minuutin amrappi, 10 toastiparia, 20 kyykkyä, 30 metriä tai mitä tuossa tuleekaan, niin räkkipitoa kahvakuulilla sillä, että sä kävelet. Eli eturäkis vaan. Eturäkis? Joo. Joo. Kuka sä oot? Nopea esittely. Mä oon Anni Vuohjoki, Antin rakas valmennettava jo toista vuosikymmentä. Eikö tää ole toisella vuodella? On. Joo, kyllä. Ja me reenaillaan tässä vähän Tokioon varten. Katsotaan, mihin mun polvi kestää tänään. Mä omistan tämän salin, missä me ollaan. Eli me ollaan Antin kanssa molemmat saliomistajia. Ja eikä muuta. Mä opiskelen lääkäriksi. Se on oikein hyvä esitys. Hyvä. Sit seinälle. Hyvä. 20 sekkaa jäljellä. Mutta se on myös siitä yläasennosta, että jos se jää siellä se liikerata lyhkäiseksi, niin se on vaikea liitää sinne eteen. Kokeile vaan mennä ylhäällä ylemmäksi. Hyvä. Vielä lennättää. Hyvä. Sit seinälle. 13 minsaa takana. Viimeinen kierros. Ei oo kivaa. Aika äkkiä meni tilttiin nämä kädet. 15. Loppuun asti vaan nyt. Vielä jaksaa aina mennä vaan. Lantio mukaan siihen. Vähän ylemmäksi. Vielä ehti yhden. Hyvä. Sit. Seinälle vaan. Ei pahasti. Ei tarvitse kertoa vielä Mikalta. Äkkiä vaan lahkapaikalla. Seinälle vaan saman tien. Viimeinen seinällä olla. Vaan.
5. Yes. Hyvä. Meniks pahasti? Meniks pahasti? Se ei tuo tonne, mutta se tulee sinne veri. Joo. Hyvä, hyvä. Mä ajattelin mennä 14.2. Meillä on niinku ystävänpäivän tällaiset niinku leikkimieliset painonnostokisat. Mä oon nostanut, oon mä niinku kerran puoleen vuoteen nostanut jotain, mutta en mä varmaan parin vuoteen tehnyt ihan hirveästi, niin miten mä saan itteni ihan hirveäisen tikki alle kuukaudessa. Se auttaa, jos esimerkiksi nostaisi sitä tankoa. Joo, joo. Sitten suosittelisin ehkä niinku vaikka 2 kertaa viikossa. Tein toisen kerran tempaa ja toisen kerran työnnä. Älä tee enempää, kun sitten menet vaan jumiin ja sitten sen käteen. Mut vois mut ottaa esimerkiksi tankolämpän niinku joka kerta, kun mä menen salille. Noniin. Silloin mä ajattelin, mun eka ajatus oli se, että mä teen vaan tankolämpää kuukauden ja sitten mä katson, mitä mä nostan siellä kisoissa. Mut nythän mä tein jo eksperimentaalista koetta sulle, kun mä lähdin roomaan. Mitä pystyy tekemään, jos ei kuukauteen reikä? Joo, sulla on vaan vähän enemmän nostoja taustalla kuin mulla. Mä en tiedä, meneekö se samalla lailla, mutta katsotaan. Kaveleksä aina, että teillä on sit hieno kehon, että meillä on. mitä paskasempi, niin sen parempi. Niin. Sitten siirrolleksi sä aavelet. No siitä joo. Tänäänkin mä kasasin vaan levypainoa, että mä saan rakennettua sellaisen. Hyvä. Ilmakyykyt. 20 kappaletta. Noniin. Tää on vähän erinäköisiä kuin oli aikaisemmin, mutta ei se mitään. Hyvä tehdä. Hyvä. Hyvä. Mun eka tommos nopeaa ilmakin. Sit vaan kuulat kantoon ja... Ja näit saa tarvitaan rinnalla. Saat sä ne heilautettua. Hyvä, helposti. Kyynärpäät alas. Kyllä se vähän heittää sivuun, mutta ei pahasta. Se ei onneksi näkynyt. Sit vaan ylös. Viimeisiä viedään. Todennäköisesti viimeinen kanto. Hyvä.